Tervetuloa osallistumaan rakennusten sisäilmasto- ja ilmanvaihtoluennolle. Luennoitsijana toimii Jussi-Pekka Juvela Tampereen ammattikorkeakoulusta. Nykyihmiset viettävät keskimäärin noin 90% ajastaan sisätiloissa. Kotona, töissä sekä harrastuksissa. Sisäilman laatu merkitsee nykyihmiselle monesti enemmän kuin ulkoilman laatu. Huono sisäilma aiheuttaa vuosittain miljardien kustannukset, muun muassa sairaspoissaolojen muodossa. Sisäilmaston kuormitus koostuu fysikaalisista tekijöistä sekä kaasumaisista ja hiukkasmaisista epäpuhtauksista. Epäpuhtauksia syntyy niin vaipan ulkopuolelta kuin rakenteista sekä sisäisistä päästölähteistä, muun muassa tilan käyttäjistä ja huonekaluista. Voimassa olevassa ilmanvaihtoa koskevassa määräyksessä sanotaan, että rakennus on suunniteltava ja rakennettava kokonaisuutena siten, että oleskeluvyöhykkeellä saavutetaan kaikissa tavanomaisissa sääoloissa ja käyttötilanteissa terveellinen, turvallinen ja viihtyisä sisäilmasto. Tämä koskee niin sisäisten kuin ulkoisten kuormitusten huomioimista rakennuksen suunnittelussa. Yhtä tärkeää on siis pohtia jo suunnitteluvaiheeseen lähdettäessä rakennuksen sijainnin aiheuttamat vaatimukset hyvän sisäilmaston saavuttamiseen kuin sisäisten kuormituslähteiden hallinta. Rakennuksen terveellisen, turvallisen ja viihtyisen sisäilmaston saavuttaminen tulee huomioida niin rakennuksen vaipan eristysten, aukotusten ja ilmanpitävyyden määrittelyssä kuin yhtälöillä sisä- ja sisustusmateriaalin valinnassa. Teknisten järjestelmien valinnassa tulee huomioida rakennuksen erityispiirteet yksilöllisesti. Puhtauden ja kosteuden hallinnasta on huolehdittava aina piirustuspöydältä käyttövaiheeseen. Yksinkertaisena esimerkkinä ulkoisista kuormituslähteistä on auringon säteily aiheuttama ylilämpö, taikka liikenteen aiheuttama melu sisätiloihin. Sisäilmastoon vaikuttavat seuraavat osa-alueet. Ääni- ja valaistusolosuhteet. Ilman laatu sekä lämpö- ja kosteusolosuhteet. Ääniolosuhteisiin vaikuttaa äänen voimakkuus, kesto, taajuus, impulssimaisuus sekä huoneen ominaisuudet. Valaistusolosuhteisiin vaikuttavat muun muassa valaistuksen voimakkuus, erilaiset häikäisyt ja värintoistot. Ilman laatuun vaikuttavat ilmassa olevat hiukkaset, pölykaasut sekä näiden yhdisteet, sekä lisäksi ilmassa olevat bakteerit ja itiöt. Lämpö- ja kosteusolosuhteisiin vaikuttavat ilman kuivalämpötilan lisäksi ilman liike, pintojen lämpötilat ja ilman kosteus. Nämä kolme viimeksi mainittua muodostavat yhdessä niin sanotun operatiivisen lämpötilan. Operatiivinen lämpötila kuvaa lämpötilaa, jonka ihminen aistii. Myös lämpötilojen vaihtelut tilassa vaikuttavat lämpöolojen havainnointiin. Voimassa oleva sisäilmasto- ja ilmanvaihtoa käsittelevä määräys on Suomen rakennusmääräyskokoelman osa D2. D2 sisältää sekä määräyksiä että ohjeita. D2 on voimassa pääasiallisesti uudisrakentamisen sisäilmastoa ja ilmanvaihtoa koskevissa asioissa. Määräysosiossa on yksilöity osa-alueet, mitä noudattamalla saavutetaan terveellinen ja laadukas sisäilma. D2:sta löytyy myös ohjeellisia vaatimuksia niin sisäilmaston laadulle kuin tilakohtaisille ilmavirroille. Määräyksessä määritellyt asiat luovat minimitason, jonka valvova viranomainen hyväksyy. Parempaakin saa aina tehdä. Toinen asetus. Asennustasoinen määräys, mikä ilmanvaihtoa
toki koskee, on sosiaali- ja terveysministeriön asumisterveysasetus. Sitä käytetään asuntojen ja muiden oleskelutilojen terveellisen olosuhteisen valvontaan. Muita ohjeita on sisäilmayhdistyksen johdolla tehty sisäilmaluokitus 2008 sekä muut rakennustiedon julkaisemat ilmanvaihtoon liittyvät LVI-ohjekortit. Sisäilmaluokituksessa on annettu sisäilmalle 3 tasoa, minkä mukaan ilmanvaihto voidaan toteuttaa. S1 on yksilöllinen sisäilmasto. Siinä tilan sisäilman laatu on erittäin hyvä. S2-luokassa sisäilmaston taso on hyvä ja S3-luokka on tyydyttävä sisäilmaston taso. S3 vastaa määräyksessä D2 määriteltyä tasoa. Sisäilmastoluokitus ei ole ainoastaan ilmanvaihdon mitoitukseen liittyvä ohje, koska siinä on esitetty vaatimuksia koko sisäilmastolle. Se kattaa siis liki kaikki rakennushankkeen osapuolet. Koska tilojen olosuhteisiin vaikuttaa ilmanvaihdon ohella muun muassa materiaalivalinnat ja valaistukset. Jotta luennolla käsiteltävät ilmanvaihtotermit olisivat tuttuja, käydään ne läpi tässä. Ulkoa otettava raittisilmaa, sitä kutsutaan ulkoilmaksi. Sisätiloissa olevaa ilmaa kutsutaan sisäilmaksi. Kun kierrätetään sisäilmaa, esimerkiksi ilmalämpöpumpun sisäyksikön kautta, käytetään termiä kierrätysilma. Kun ilma siirtyy tiloista toiseen, kutsutaan sitä siirtoilmaksi. Ulospuhallettava ilmaa kutsutaan jäteilmaksi. Huonetilasta katsoen ilma, jota tuodaan huoneeseen, kutsutaan tuloilmaksi ja tiloista poistettavaa ilmaa kutsutaan poistoilmaksi. Mikäli ilmanvaihtokoneessa palautetaan osa poistoilmasta tuloilmaan, käytetään termiä palautusilma. Ilmanvaihto- ja ilmastointitermien erotuksena on se, että ilmanvaihdossa otetaan ilmaa pois tilasta ja korvataan se ulkoilmalla. Ilmastoinnissa tätä korvausilmaa käsitellään jollain tavalla, esimerkiksi viilentämällä sitä tai poistamalla siitä kosteutta. Puhekielessä nämä ilmanvaihto- ja ilmastointitermit menevät yleensä sujuvasti sekaisin. Rakennusten tiiveyteen liittyy myös termi vuotoilma. Se on rakennuksen vaipan läpi tuulen tai lämpötilan erojen vaikutuksesta virtaava ilma. Vuotoilma ei sinänsä liity mitenkään ilmanvaihtoon. Ilmanvaihdolla pyritään poistamaan tilassa syntyneet kaasumaiset epäpuhtaudet, kosteus, ylilämpö ja partikkelit. Ja tätä kautta luodaan ihmisille terveelliset ja viihtyiset sisäilmat. Poistettaessa epäpuhtaudet tiloista korvataan poistettu ilma ulkoa tulevalla raittilailmalla. Ulkoilman käsittelytaso riippuu kohteen tarpeesta. Minimissään vanhemmassa ilmanvaihtoratkaisussa ulkoilmasta poistetaan puiden lehtien kokoiset hiukkaset ja tarkimmissa teollisuussovelluksissa ulkoilmasta poistetaan kaasumolekyylienkin tasoiset hiukkaset. Normaalissa nykyaikaisessa asuinrakennuksessa ilmanvaihdossa pyritään suodattamalla poistamaan ulkoilmasta pölyhiukkaset. Myös ulkoilman lämpötilan käsittely riippuu kohteen tarpeista. Nykyaikaisessa asuinrakennuksessa ilmanvaihdon ulkoilman vähimmäiskäsittely on ilman lämmitys. Ilmanvaihdon mitoitus lähtee aina tilakohtaisesta tarpeesta. Normaaleissa rakennuksissa ilmanvaihdon tarkoitus on taata terveellinen, turvallinen ja viihtyisä sisäilmanlaatu tilan käyttäjille. Silloin on ensimmäisenä lähtökohtana ilmavirtojen mitoitukselle ihmismäärä, joka tilaan on suunniteltu. Mikäli tilan yhtäaikainen käyttäjämäärä ei ole tiedossa suunnitteluvaiheessa, voidaan edetä pinta-alaan perustuvalla mitoituksella. Henkilömäärään pohjautuvassa mitoituksessa tulisi tilaan johtaa vähintään 6 litraa henkilöä kohti. Pinta-alaan perustuvassa mitoituksessa pitää pohtia ensin tilan käyttötarkoituksen kautta suurin mahdollinen henkilötiheys, joka tilassa voi olla yhtä aikaa, ja sitä kautta saadaan selville tilan ilmavirta.
Apu- ja tilakohtaisen ilmavirtojen mitoitukseen löytyy suunnitteluohjeista. Ilmanvaihdon energiatehokkuutta saadaan parannettua huomattavasti tarpeenmukaisella ilmanvaihtojärjestelmällä. Siinä tilassa olevaa ilmanvaihtoa säädetään tarpeen mukaan esimerkiksi mittaamalla tilan lämpötilaa tai hiilidioksidipitoisuutta. Kun tila on tyhjänä, vaihdetaan ilmaa minimimäärä. Kun tilan henkilömäärä kasvaa, jolloin tilaan syntyy enemmän ylilämpöä tai muita kaasumaisia epäpuhtauksia, tehostetaan ilmanvaihtoa mittauksen perusteella, jotta sisäilman olosuhde pysyy tavoitearvossaan. Maksimiarvo määräytyy tilan suunnitellun maksimihenkilömäärän mukaan. Kaaviosta nähdään, että pelkästään aikaohjatulla muuttuva ilmavirtajärjestelmällä VAV saavutetaan huomattavaa energiasäästöä niin puhallinenergian kuin ilmanvaihdon kokonaisenergian suhteen verrattaessa vakioilmavirtajärjestelmään CAV. Kun VAV-järjestelmä varustetaan vielä tarpeenmukaisella ohjauksella, jota kuvataan käyrällä DVC, joka huomioi tilan todellisen tarpeen, saadaan laskettua edelleen energian. Seuraavaksi luodaan katsaus erilaisiin ilmanvaihtojärjestelmiin. Ilmanvaihdolla hallitaan rakennuksen painesuhteita ja ilman liikettä niin tilojen välillä kuin rakennuksen vaipan yli. Perusperiaatteena on ilmanvaihdossa, että puhtaisiin tiloihin tuodaan ilmaa ja likaisista tiloista viedään ilmaa pois. Tällä saadaan ehkäistyä se epäpuhtauksien leviäminen muihin tiloihin. Likaisilla tiloilla tässä tarkoitetaan tiloja, joissa syntyy ilman epäpuhtauksia, kosteutta, hajuja. Esimerkiksi näitä on asuinrakennuksessa keittiö, WC-tilat, suihkut, kodinhoitohuoneet. Ilmanvaihdolla huolehditaan myös rakennuksen alipaineisuudesta ulkoilmaan nähden. Rakennus pyritään tekemään aina alipaineiseksi, jotta sisäilman kosteus ei menisi rakenteisiin. Alipaineisuus tehdään ilmanvaihdolla mitoittamalla poisto noin 5-10% suuremmaksi kuin tuloilma. Se, kuinka paljon rakennus sit todellisuudessa on alipaineinen, riippuu siitä, että kuinka tiivis se vaippa on. Normaalisti alipaineisuus on noin 10-20% silloin, kun ovet ja ikkunat on kiinni. Isommissa kiinteistöissä, esimerkiksi kouluissa, luokkatilat mitoitetaan tasapainoon, eli niistä viedään saman verran ilmaa pois kuin tuodaan. Ja tämmöisissä rakennuksissa se alipaineisuus huolehditaan WCD ja sosiaalitilojen poistoilla. Erilaisia ilmanvaihtojärjestelmiä on pääasiassa kolmea perustyyppiä. On painovoimainen järjestelmä, koneellinen poistojärjestelmä ja koneellinen tulopoistoilmanvaihto. Painovoimainen ilmanvaihto perustuu ilman tiheyserojen ja tuulen aiheuttamaan virtaukseen. Painovoimaisen ilmanvaihdon peruspiirre on se, että se toimii talvella todella hyvin, vähän ehkä tehostetustikin, ja kesällä se ei välttämättä toimi juuri lainkaan. Tämä siksi, koska kesällä lämpötilaero on pieni sisätilojen ja ulkotilojen välillä, jolloin ilman tiheyserot on hyvin pieni, ja silloin se ilmanvirtaus tiheyserojen perusteella on heikko. Talvella sitten taas, kun on suuri lämpötilaero ulko- ja sisätilojen välillä, niin silloin se tiheysero on suuri ja se tehostaa sitä vielä. Nykyisin ilmanvaihto, tämä painovoimainen ilmanvaihtojärjestelmä on mahdollinen rakentaa, kyllä, mutta energiamääräysten takia niin se aiheuttaa sitten melko paljon lisätoimenpiteitä eristyksiin ja ilmanpitävyyteen ikkunoihin, jotta se saadaan energiamääräyksistä läpi.
Koneellinen poistoilmanvaihtojärjestelmä on periaatteeltaan melko lailla samanlainen kuin painovoimainen, eli korvausilmareittien kautta korvausilma tulee tiloihin vapaalla virtauksella, mutta siinä poistoilman virtaus varmistetaan puhaltimella ja se otetaan likaisista tiloista yhtälai poisto niin kuin painovoimaisessakin, mutta siellä on puhalin päässä, jolloin se virtaus toimii niin kesällä kuin talvellakin. Koneellinen poistoilmanvaihto alkoi 60-luvulla puhaltimien kehityttyä yleistymään. Koneellinen tulopoistoilmanvaihtojärjestelmä on nykyisin yleisin ja nykyaikaisin tapa hoitaa ilmanvaihto. Koneellisessa tulopoistoilmanvaihtojärjestelmässä jo nimensä perusteellakin, niin siinä hoidolla tuotetaan niin tuloilma kuin tiloista poistettava ilma niin puhaltimien avulla koneellisesti ja varmistetaan näin kummankin virtaus, saadaan suodatettua ilma, lämmitettyä tuloilma ja toi hallittua koko ilmanvaihto hyvin. Koneellinen tulopoistoilmanvaihto rupesi yleistymään 90-luvulla ja vuoden 2002 tuli määräys, missä määriteltiin ensimmäisen kerran poistoilmasta talteen otettava energiamäärä. Tämä energiamäärä, koska helpoin tapa siirtää se poistoilmasta talteen otettava energia on siirtää se tuloilmaan, niin sen kautta siitä tuli semmoinen standarditapa hoitaa rakennusten ilmanvaihto. Tuosta kun lämpöä otetaan poistoilmasta talteen, niin sillä saadaan säästettyä tuloilman lämmitysenergiasta noin 35-80%. Riippuen siitä, että mikä se lämmön talteenottotyyppi on. Koneellisesti tulopoistoilmanvaihtojärjestelmä, ilmanvaihtokone poistaa, tosiaan hoitaa sen ilmanvaihdon, eli ne puhaltimet ja lämmön talteenotot, tuloilman lämmitykset, ne on kaikki yhden ilmanvaihtokoneen sisässä yleensä. Siellä on myös suodattimia, minkä läpi se ilma kulkee niin tulo- kuin poistopuolella, eli tulopuolella huolehditaan se, että tiloihin ei puhalleta niitä pölyjä, mitä ulkoa otetaan, ja sitten taas poistopuolella suodatetaan, kun huonepölyt on siellä, se on siepannut huonepölyyn mukaan, niin se, ettei se sotke likaa sitä konetta kovin paljon. On myös mahdollinen tosiaan lämmittää tuloilmaa, mutta joissain koneissa on myös mahdollinen jäähdyttää tuloilmaa. Ja oikein rakennettu tämä koneellinen tulopoistoilmanvaihto, niin se takaa tehokkaan ja hallitun ilmanvaihdon rakennuksen kaikissa tiloissa kaikkina vuoden aikoina. Tulopoistoilmanvaihtojärjestelmää voidaan isommissa kohteissa toteuttaa kahdella eri tavalla, eli keskitettynä tai hajautettuna järjestelmänä. Järjestelmien ero on se, että on niin kuin ilmanvaihtokoneiden palvelualueessa. Keskitetyssä järjestelmässä yleensä on yksi isompi kone, mikä on sijoitettu johonkin ilmanvaihtokonehuoneeseen tekniseen tilaan, ja se palvelee useampaa palvelualuetta. Kun taas hajautetussa järjestelmässä niin ilmanvaihtokoneet on useampia, ja yleensä se on niin kuin yksi per palvelualue, esimerkiksi asunto, niin yksi ilmanvaihtokone sitä kutakin asuntoa varten. Keskitetysratkaisus, niin se on helpompi ylläpitää ja huoltaa, koska ei ole kuin yksi kone, mikä on teknisessä tilassa. Sen käyttö on helpompi optimoida, kun on yleensä isompia koneita. Mutta tässä sitten taas heikkouten on se, että runkokanavat, mitkä menee kerroksista toisiin, niin varsinkin yläkerroksissa ovat aika suuria ja vie paljon tilaa. Hajautetusjärjestelmässä, niin siinä on kanavointi on pienempää, se ei vie niin paljon tilaa, mutta sitten taas siinä niin ylläpito ja huolto on hankalaa, että
kun siellä on, siinä, niitä koneita on yhtä monta kuin on palvelualueet, yhtä monta kuin asuntoa, ja jokainen täytyy erikseen käydä huoltamassa. Ilmanvaihtokone, se sisältää pääsääntöisesti yleensä ne osat, missä sitä ilmaa käsitellään. Ilmanvaihtokone varustellaan palvelualueiden tilojen tarpeiden mukaan määräytyvillä osilla. Normaalisti koneesta löytyy aina suodattimet, puhaltimet, LTO-järjestelmä ja lämmityspatteri. Vaativimmissa kohteissa niistä löytyy myös jäähdytyspatteri, ilman kostuttimia, riippuen mikä se tarve siellä palvelualueen tiloissa on. Sitten niissä koneissa on myös sulkupellit, eli kun kone menee pois päältä, niin pellit sulkeutuu, eli ulkoilmareittit sulkeutuu, ja sitä äänenvaimentimia, koska puhaltimet pitää ääntä, niin ne vaimentaa äänen, ettei se tuu tiloihin. IV-koneet on yleensä tehdasvalmisteisiin metalliseen runkoon rakennettuja laitteita, ja koneen runko on tiivis, usein eristetty valmiiksi, eli se ei pidä, se ei lämmitä eikä jäähdytä sitä tilaa, vaikka siellä menee kylmä ilma tai lämmin ilma sisällä. Ja toi sit taas, niin tuo myös se vaimennus pitää sen, että koneen vaipan yli ei kauheasti tuu puhaltimia. Sitten on niin sanottuja pakettikoneita, missä jo tehtaalla varustetaan sähkö- ja ohjausautomaattiikkakin koneisiin. Ja seuraavaksi katsotaan erilaisia lämmön talteenottotapoja. Lämmön talteenoton hyötysuhdet kuvataan kolmella erilaisella termillä. Ensimmäinen on tuloilman lämpötilan hyötysuhde, joka on niin kuin tuloilman lämpötilan nousu suhteessa poistoilman ja ulkoilman lämpötilojen erotukseen. Seuraava oli se lämmön talteenoton vuosihyötysuhde. Vuosihyötysuhteessa huomioidaan ne tilanteet, jolloin lämmön talteenotto ei käy parhaalla mahdollisella hyötysuhteella. Esimerkiksi se, että jos se lämmön talteenottolaite rupeaa jäätymään, niin silloin sen tehoa rajoitetaan. Ja sitä kautta sulatetaan se kenno, niin vuosihyötysuhteessa huomioidaan myös nämä tilanteet, ja silloin se tarkoittaa, että se on huonompi hyötysuhde kuin se tuloilmahyötysuhde. Sitten on vielä rakennusten ilmanvaihdon lämmön talteenoton vuosihyötysuhde, niin siinä huomioidaan sen jäätymisen eston lisäksi kaikki rakennuksessa olevat erillispoistot, esimerkiksi WC-tilojen keittiöt, erillispoistot, mitkä ei kulje sen lämmön talteenoton kautta, ja ne heikentää taas sitä lämmön talteenoton hyötysuhdetta. Suurin arvo näistä tosiaan tulee sitten tuosta tuloilman hyötysuhteesta, ja hiukan kärjistäen voidaan sanoa, että se, kun ilmanvaihtokoneet markkinoidaan, niin se tuloilman hyötysuhde on se, mikä painetaan siinä kanteen, että näin ja näin monta prosenttia on tullut lämpötilan hyötysuhde. Kun sitä selataan vähän sitä mainoslehtistä vähän enemmän, niin voidaan löytää, että se vuosihyötysuhde onkin sitten tämä ja tämä, mikä on sitten hiukan heikompi. Ja se vuosihyötysuhde, se kuvaa parhaiten sen laitteen todellista energiasäästön potentiaalia. Vuosihyötysuhteen laskenta suoritetaan poistoilman lämpötilasuhteen kautta. Ja tuossa on laskentamenettely, millä toi vuosihyötysuhde saadaan laskettua. Eli ensiksi lasketaan se poistoilman lämpötilahyötysuhde, mikä on vastaava. Eli poistoilman lämpötilan muutos suhteessa poistoilman ja ulkoilman erotukseen. Siitä
Ympäristöministeriön monisteesta 122 löytyy lisäohjeita, miten saadaan laskettua poistoilman vuosihyötysuhde. Se on myös lämmön talteutotyypistä kiinni, että mikä se hyötysuhde on. Ja Suomessa on kolme pääsääntöisintä lämmön talteutotyyppi on pyörivä lämmön talteenottolaite, kuution lämmön talteenottolaite ja nestekiertoinen lämmön talteenottolaite. Pyörivä lämmön talteenotto on tyypiltään niin sanottu regeneratiivinen lämmön talteenottolaite, eli laite varaa massaan sen lämmö ja luovuttaa sen siitä sitten tuloilmaan. Eli siellä on semmoinen kenno, mikä pyörii koko ajan, pyörii koko ajan ja yläpuolella poistoilma, niin se varaa, siinä kun se pyörii läpi sen niin se varaa siihen kennoon lämpöä, ja kun se tulee tuonne tuloilmapuolelle, mistä kylmä ulkoilma tulee ensimmäisen kennoon, niin se luovuttaa siitä kennosta sen lämmön siihen ulkoilmaan ja ulkoilmalämpöön. Tämä on tehokkain lämmön talteenottotyyppi, mutta tässä on ongelmana se, että kun se ulkoilma tai se kenno pyörii ulkoilman ja poistoilman välillä, niin poistoilmasta voi siirtyä hajuja, kosteutta tuloilmaan, ja joka sitten leviää koko rakennukseen sen tuloilmakanaviston kautta. Tämän takia tämä ei sovellu kaikkiin rakennuksiin. Toinen lämmön talteenottotapa on levylämmön siirin, niin sanottu kuutio lämmön siirin. Se on rekuperatiivinen lämmön talteenottolaite, eli se luovuttaa lämmön seinämän läpi poistoilmasta tuloilmaan. Tässä ei ole riskiä, että ilmat sekoittuu, koska siinä on aina tuo seinämän välissä niissä ilmoissa. Ja tästä kun katsotaan kuvasta, niin ilma menee tuossa poikittain nuolen suuntaisesti tuonne tuloilman puolelle, ja poistoilma menee sitten taas ristiin täältä. Tämä on tilan tarpeeltaan hiukan suurempi kuin pyörivä, mutta tosiaan tämä sitten käy laajemmalti rakennustyyppeen, koska se ilman sekoittuvuus ei ole tässä ongelma. Normaali kytkentä tai vanhempi kytkentä on myötävirtakytkentä, mikä on hyötysuhteeltaan heikompi kuin sitten taas tämä vastavirtakytkentä, mutta sitten taas vastavirtakytkennässä on semmoinen, että se on niin tehokas, että siinä se jäätymisen riski on aika suuri pakkaskelillä. Viimeisenä lämmöntalteuttotapa on nestekiertoinen lämmöntalteuttotapa. Se on edellisiä versioita vapaampi asennukseltaan, kun siinä missä nuo edelliset, niin piti aina ilmanvaihtokoneet olla päällekkäin, niin tässä nestekiertoisessa, koska se perustuu siihen, että siellä on lämmön talteenottopatteri ja minkä välillä on glykoliputkisto, niin ne on nämä tulo- ja poistokone voidaan vapaasti sijoittaa vaikka eri puolille rakennusta saneerauksissa hyvä tieto, niin toi, koska se lämmön siirto tapahtuu sen nesteen välityksellä. Koska se tapahtuu siten, että se täytyy ilmasta siirtyä nesteeseen ja nesteestä takaisin ilmaan, niin tämä on hyötysuhteeltaan kaikista heikoin tämä järjestelmä. Mutta tosiaan sen vapaamman asennustavan takia niin tämä on muun muassa saneerauksissa hyvin suosittu järjestelmä. Ilmanvaihtokanavistot on normaalisti sinkittyy kiersaumakanavaa tai suorakaidekanavaa peltistä. Kiersaumakanavat ja niiden liitoskappaleet on standardiosia tehdasvalmisteisia. Suorakaidekanavat valmistetaan yleensä tilaustyönä kaikki osat erikseen.
Voidaan käyttää erikoiskohteissa myös hapon kestävää terästä, ruostumatonta terästä tai sitten muovia. Pääsääntöisesti kanavat tulee olla palomääräysten mukaan niin sellaiset materiaalit, joka ei osallistu paloon, mutta tietyissä poikkeuksissa muovikanavakin hyväksytään. Paidehäviöiden välttämiseksi mutkia tai kanavistossa täytyisi tehdä mahdollisimman simppeli, jolloin siellä on vähän mutkia ja sillä lailla saadaan pienempiä painehäviöitä. Kanava riippuen sijoituspaikasta, mihin se sijoitetaan, niin kanavaa joudutaan joko lämpö- tai paloeristämään. Ja se täytyy huomioida se, että sen koko voi yli kaksinkertaistua, kun sitä joudutaan eristämään. Villaeristeenä käytetään yleensä 20-100 milliin paksuja eristeitä riippuen siitä, mikä se lämpötilaero sen ilman ja ulkotilan välillä on. Solukumieristeitä käytetään myös, mutta ainakin jotkut solukumit osallistuu paloon ja se ei ole sitten taas suotavaa, eli niitä ei ihan suuressa mittakaavassa aina saa käyttää. Sitten eristeet pinnotetaan vielä sen sijoituspaikan mukaan, että jos se on riskinä, että siihen voi vaikka kenkä osua ilmanvaihtokonehuoneessa, niin silloin siihen pistetään peltieriste, kun se on marketin katos, mihin ei minkäännäköistä riskiä, että mikään osuu, niin silloin siinä voi olla vaikka fooliopinnote. Ja jos se on jossain piilossa, niin siinä ei tarvitse pinnotet lainkaan. Ilmajaolla tarkoitetaan sitten, miten tuloilma johdetaan tilaan ja poistoilma viedään pois huoneesta pois. Siihen kuuluu niin tuloilmapoistolaitteet kuin se niiden aiheuttamat virtaukset huoneessa. Ilmajaolla huolehditaan, että oleskeluvyöhykkeelle saadaan se halutut olosuhteet. Eli käytännössä ilmanvaihdon voi määritellä, suunnitella ja toteuttaa aivan määräysten mukaisesti, mutta koska ilmanvaihtomääräyksissä ei ole ilmanjakoasiaan otettu mitään kantaa, niin väärällä ilmanjakotyypillä voidaan joutua tilanteeseen, että vaikka se on niin kuin paperilla hyväksytty ratkaisu, niin se ei silti toimi, eli raitisilma ei tule ikinä esimerkiksi käyttäjien hyödyksi. Tai sitten sillä aiheutetaan liikaa ongelmia, esimerkiksi että veto-ongelmaa, puhalletaan liian kovaa. Normaalissa rakennuksissa käytetään yleensä kahta erityypin ilmanjakoa, eli sekoittava ilmanjako, missä ilma puhalletaan katosta jonkinnäköisellä nopeudella tilaan ja pyritään siihen, että sekoittuu huone sisäilmaan ja siten koko huonetilassa lattiasta kattoon on suunnilleen saman tasoinen ilma. Tämä on yleisin ilmanjakotyyppi, mitä on. Sitten toinen suurissa tiloissa, korkeissa tiloissa käytetty ilmanjakotyyppi on syrjäyttävä ilmanjako. Siinä valutetaan hiljaa tuloilma semmoisista piennopeuslaitteista lattian raja, mistä se sitten tulee jää käyttäjien tai siis tilan käyttäjien hyödyksi ja kun tilan käyttäjä lämmittää sitä ilmaa, niin ilma lähtee nousee ylös ja sitten se menee sieltä poistoon. Tämä syrjäyttävä ilmanjako hyväksi käyttää lämpötilakerrostumaa ja tässä käytännössä tilan katossa on tosi huono ilma verrattuna siihen oleskeluvyöhykkeeseen. Sitten on vielä tämmöinen laminaarivirtaus ilmanjako, mitä käytetään erikoissovelluksissa, teollisuudessa, sairaaloissa. Yleensä kun tarvitaan tosi puhtaita tiloja, esimerkiksi just leikkaussaleissa, niin silloin se suuria ilmamääriä tuodaan laminaarisesti, eli hiljaa valutetaan sille alueelle ja sitä kautta pidetään se alue puhtaana. Ilmanvaihtokanaviston varusteista, niin
varusteita on niin säätö kuin sulkupellistöt. Kertasäätöpellit, eli tämmöiset esimerkiksi iirispellit, niin on neitä, millä tasapainotetaan se kanavisto, eli jokaisen haaraan menee semmoinen määrä ilmaa, kun halutaan. Ja sitten nämä on kertasäätöpeltejä, eli ne säädetään kerran. Sitten on tämmöisiä aktiivilaitteita, ilmamääräsäätimiä, millä näissä ilmamääräsäätteisissä järjestelmissä ohjataan ilmavirtaa, kun se anturi esimerkiksi haistaa, että nyt tarvitaan lisää ilmaa, niin tämä aktiivisesti sitten avaa peltiä ja sitten taas sulkee vastaavasti. Perusperiaate on se, että ilmanvaihtokanavisto ei saa heikentää rakenteellista paloturvallisuutta, ja silloin esimerkiksi jos me mennään paloseinästä läpi, niin meidän täytyy varustaa ne ilmanvaihtokanavat palopelleillä, eli pellillä, missä on jonkinnäköinen sulaketoiminto esimerkiksi tai toimilaiteet, kun tilassa syntyy palo, niin se lämpötilasta sitten menee kiinnittää pelti ja niin estää sitä kautta palon leviämisen. Ilmanvaihdon päätelaitteet, niin niillä jaetaan se tosiaan se ilmatilaan ja tuo tilakohtaisesti näihin valitaan semmoinen, että niissä on oikea heittokuvio ja tuo sijoitukset katsotaan. Täällä ylhäällä vasemmalla niin on sekoittavan ilmanvaihdon päätelaitteita. Oikealla iso kuva on syrjäyttävän ilmanvaihdon päätelaite ja sitten tässä on poisto ilmanvaihtolaitteisiin. Jokaisella päätelaitetyypillä on omat ominaisuudet, heittopitoudet, äänenvaimennukset, äänentuotot. Kuvassa on esitetty puhaltimen paineenkorotusta. Paineenkorotuksen takia tämmöinen pieni kanavisto. Ja toi perusperiaate on se, että täällä päätelaitteilla, mikä on tiloissa, niin niiden ilmavirta määräytyy sen tilan tarpeen mukaan. Niin jotta tänne saadaan se haluttu määrä ilmaa, niin se puhallin, mikä on ilmanvaihtokoneen sisällä, täytyy voittaa kaikki virtausvastukset, mitä tässä kanavistossa on, aina niin ulkoilmalaitteelta sinne päätelaitteelle, jotta me saadaan se haluttu määrä ilmaa siihen tilaan. Kanavisto, suora kanavisto, haarat, kaikki vastustaa kitkan avulla sen ilman virtausta. Ja mitä enemmän se vastustaa sitä, niin sen enemmän meidän täytyy puhallintehoa sinne niin tuottaa. Ja mitä pienempi se aukko on, mistä se ilma menee, niin sen enemmän me tarvitaan voimaa sinne taakse, jotta se ilma menee. Ja siitä muodostuu sen puhaltimen paineen korotus. Eli kuinka suuri on kanava, kuinka monimutkainen se kanavisto tai yksinkertainen, kuinka paljon säätölaitteita on kuristettu, jotta on saatu se haluttu määrä ilmaa, vai onko ne aika lailla auki, ja millaiset laitteet on valittu, korkeapainehäviöiset tai matalapainehäviöiset. Eli se puhaltimen tehon tarve muodostuu sen tilavuusvirran, mikä muodostuu niiden palvelualueen tilojen ilmanvaihdon tarpeista, ja sitten sen kanaviston kokonaispainehäviön tulon. Tuossa on kaava. Tämä kaava kuvaa puhaltimen siipipyörän tehon tarvetta, jotta se haluttu määrä ilmaa halutulla paineenkorotuksella menisi sitten läpi. Kun me lasketaan sitä, että kuinka paljon meidän täytyy tuoda sähkötehoa tälle siipipyörälle, että me saadaan se ilmanvaihto toteutettu, niin meidän täytyy huomioida, että
siinä on vielä häviöitä siipipyörän ja tulevan sähköjohdon välillä. Siinä on moottorihäviöitä, taajuusmuuttajahäviöitä, siipipyörähäviöitä. Ja sitä kautta niin se sähköteho, mitä tuo puhalin tarvii, niin muodostuu ton tilavuusvirran ja paineen korotuksen tulona, joka jaetaan koko järjestelmän hyötysuhteella. Ja tosiaan, niin koska siihen se ilmavirta, mikä siinä tiloihin tulee, niin se määrää sen puhaltimen tilavuusvirran. Siihen me emme voi vaikuttaa. Laitteiden hyötysuhteisiin, siihen me emme voi kauheasti vaikuttaa. Eli kun me lasketaan puhaltimen energian kulutusta, niin paineen korotus on se juttu, mihin me voidaan eniten vaikuttaa ja saada sillä sitä energiankulutusta pienemmäksi. Se, mitä se tarkoittaa käytännössä, niin on isompia kanavistoja, yksinkertaisempia kanavistoja ja isompia kanavia. Luento on päättynyt. Kiitoksia osallistumisesta.